Kero! Ja tärkeä ottelu SIK:n kannalta. Paha vire tulee Häkkiselle, mutta mitä tekee siinä Jyri Kiuru? En tiedä, mitä hän lähtee siinä hakemaan. Oli kyllä semmoista leivosta tarjoamassa siinä Jonas Häkkinen omalla alueella. Tässä nähdään tämä tilanne, missä lähde syöttää ja Häkkinen menettää pallo, mutta mitä Kiuru siinä lähtee hakemaan lopulta? Oltilainen nevittävä syöttö, mistä löytyy Juho Lähde. Lähde pelaa siihen Sillahille. Silla laukkoo Vihaisen kudin lähtee. Vihainen kuti lähtee kyllä nuorukkaiselta tähän paikkaan ja Mike Laksalu torjuu tilanteen vaivoin yli vartiomaisen maalin. Nyt lähtee etutolpaan kohti, sinne se leijailee Lehtosen tuntumille, mutta ei kuitenkaan Nuorukainen saa palloa haltuun. Lundgren, Voutilainen nostaa hyvin, Lahti paikalle ja Lahti! Komea syöksypusku ja pallo yläkulmaan. Lahti syöksyy ja puskee pallon tarkasti yläkulmaan. Tässä nähdään tämä tilanne, mistä Lundgren antaa hyvän pallon boksiin. Ei suinkaan, vaan se on Voutilainen, mutta Timi Lahti löytyy sieltä ja katsokaa, millä tavalla Lahti puskee tähän ottelun alkutahdit. Voutilainen keskittää ja Lahti puskee. Ja on kyllä komea maali. Päässyt näkemään. Silla. Etemajalla ei kyllä riitä jalka tässä. Silla tulee ja laukoo hyvän näköisen laukaisen kohti alakulmaa. Kahteen kertaa siinä Nuorukainen päässyt pysyttämään tämän ottelun aikana. Ensimmäisellä kerralla laukaus meni päin Akselua. Etemai Sundman. Sundman on menettää sinne pallon. Silla tulee tilanteeseen hyvin. Etemai. Etemai nostaa hyvän syötä sinne laittaa. Nyt oli Nikilla paikka. Oli Nik tulee takaviistoon. Oli Nik laukoo, mutta laukoo takakulmaa. Ja kyllä jää Nuhaiseksi tällä kertaa. Oli Nikin siirto. Eli siinä ruokkii Olinik siinä kauan viittoille, että takaviistosta löytyy hyvää paikkaa. Mero voittaa tämän pääpallon. Kohteena siinä oli Mudusar. Malolo. Toloselta hyvä syöttö siinä linjan väliin. Sarajärvi paikassa. Sarajärvi! Laukoo päin siinä Martinkon pallaa. Ja tästä tilanteesta tuomitaan kulmapotku. Hyvä syöttö Toloselta linjan taakse, Säderyn pääsee puolittaiseen paikkaan. Laukaus lähtee, mutta päin saksalaisvahtia. Peliä päästään jatkamaan, Malolo siirtää palloa boksin rajalle. Kiuru nikkaa, nyt on paikkaa tulossa, mutta Streng lakaisee ohi pallosta, olipa paikkaa tulossa. Ja VPS maalipotku. Malolo. Dajonikov. Keskittää matalana pallon maalirustalle. Pääseekö sinne kääntymään pallon kanssa? Olinik! Ja hieno on Olinikin ratkaisu! Fantastinen kantapää jatko! Ja Martinkon palla ohitetaan 88 peliminuutilla. Näytti jo siltä, että ei pääse ukrainalainen kääntymään pallon kanssa. Pitkä maaliton putki katkeaa tähän ja SIK tasoittaa pelin aivan ottuun loppuhetkillä. Deja vu-ilmiö täällä siinä mielessä, että viideksi Pohjanmaan derbyssä Denis Olinik myöskin maalin teossa onnistuu ottuun loppuhetkillä. Ja nyt tasoittaa kotijoukkueen 1-1 lukemiin. Dajonikov vaihdosta sisään palloboksiin ja Denis Olinik kanta päällä kääntää pallon maaliin. Elhi siirtää palloa eteenpäin, Jeremia Streng. Eikov, ja Eikovin nopeus kyllä tässä tilanteessa riittää. Nosto paalirustalle, mutta löytyykö Kiuru sieltä? Kiuru onnistuu pitämään pallon kentän puolella, Olinik. Olinik. Obed Malolo, Malolo laukoo, onkoon pallo hiukan yli maalista. Erinomainen laukaus lähtee Malololta. Mutta tällä kertaa Martinkon pallo saa huokkaista helpotuksesta maalin suulla. Mallolla loistava paikka, pistää lukemat 2-1, Olinik.
siirtää. Malolo jalka vapaana. Paljon on siinä Malololla kyllä tilaa. Mutta laukaus menee yli VPS-maalin. Tässä nähdään oivaa kuvakulmaa. Kuinka paljon se lopulta menee yli. Ylärimaa nuolleen se laukaus. Yli painu. Sinne boksiin. Tässä vähän Tolinikin keskusmaatalana kohti etukulmaa. Kyllä epäonnistuu pahanpäiväisesti tällä kertaa ukrainalaisen yritys. Kaksi palloa kentällä. Eli tässä nyt sitten tapahtui semmoinen tilanne, että pallo pysyi kentän puolella ja kentälle vingottiin toinen pelipallo täällä kenttätavoitteen ulkopuolella. VPS oli saamassa erinomaista vastahyökkäystä. Kuppattelaa Merolle. Sinko Freja perkelee! Ja kovaa palautta tulee sieltä VPS pelaaja-alueelta. Nyt alkaa tämä derby pikkuhiljaa tästä syttymään. VPS-kenttä vaihtoa alueella. Ei voida uskoa tätä toimintaa. SIK:lle tulossa vielä vapaa potku. Kuudes peliminuutti on täyttynyt lisäaikaa. Aivan ottuu loppuhetkiä mennään. Olinik keskittää. Paikka tuossa Natson siirtää, mutta ei pääse Jeremia Streng siitä tuikkaamaan. Ja se jää ottelu viimeiseksi tilanteeksi. Lähellä se käy, että SIK olisi loppuhetkillä päässyt voittomaalia iskemään, mutta tasa tulos 1-1 tästä Pohjanmaan derbystä kautta aikaa ja historian aikana. SIK ja VPS on pelannut 3 tasapeliä ja nyt sitten nähdään historian 4. tasapeli. Ja nyt sitten siellä Mohamed Alemara ja myöskin avustava erotuomari ja siellä VPS-pelaajat piirittävät. Kummallisia tilanteita tähän otteluun loppuun kyllä saatiin. Hieno tasoitus maali Denis Olinikin kantapäällä, mutta siinä nähdään Juho Lähde, Hampus Holmgren. Lähdessä saa sitten tilanteessa vielä keltaisen kortin.